Tuo on mun päälle tää vissi. Niin se varmaan. Eikö mulla on täällä tämmönen? Niin, niin. Joo. Herra on tuo, minkälainen jätkällä oot? Se on semmonen. Tämmönen. Onko tää hyttysverkko? Joo, hyttysverkko. Joo. Tämä voidaan hyvinkä levittää sen ympärille. Okei. Tuolla näkyy Kasperheim. Me tultiin Timon kanssa vähän niinku ryyppäämään tänne tuota rooftopille, mutta eihän täällä tarjolla alkoholia, niin perkele. Mennään kohta tuota, mihin me mennään. Olen hyvin pettynyt. Niin minäkin. Me saadaan joku ilmanen kyyti johonkin tämän paikan toiseen paikkaan ja siellä tarjolla alkoholia, niin me ollaan ihan innossa. Vai pettyneitä, mutta silti. Siellä on varmaan joku 2-30 juomaa. Niin. Siis ringetteet. Niin. Let's see. Howdy how! Se on torstai päivä. Ai sinä beautypalto vai mitä sinä veät? Minä luulen, että sinä vetti Mr. Hänkiä. Howdy how! Niin. En minä mitään. Rahaa Timo. Minä hukkasin eilen kaikki rahaani. Ja me oltiin eilen ryyppäämässä Timon kanssa. Vähän liikaa. Ei herätty töihin. Mutta ei tehäkään. Nyt me mennään McDonald'siin. Tripla Mäkää Megamäkki. Tripla Megamäkki. Joo. I feel dizzy. Kasper. Paljon sulla on virtaa Powerbankissa? 56%. Sulla on puhelimessa vielä. No vielä on paikallaan, nyt se kuvaa, että... Ei vielä vähän matkaa olisi pitänyt. Et oo kuvassa nyt. Vielä. Vittu justi on reunassa. Jos tuo loppu. No ihmistrumpetti. Tuo Ilari on taas sekaan. Enkä oo. Timo on sekasin. No se nyt on itsestään selvyys, mutta sinäkin on sekasin. Vähän sama kuin sen vitu sohovan kanssa. Tässä on... Milloin pääsette oikeesti katsomaan sohvaa väärinpäin auringonpaisteessa tota? Ei ihan joka päivä pääse. Tää on ihan mahtavaa. Timo on ihan fiiliksissä. Ilari on sekas. Sinä voi muuta sanoa kuin hyvää joulua, vaan tota, tämmönen tämän täällä Malesian elämä. Vähän on erilainen tosissaan jouluaatto tuolta meikäläiselle. Mä menen systiin yökerholle tarjoilemaan vähän juotavaa tuota. Eli töissä. Olen minä ennenkin jouluaattona ollut töissä ja minä sillä. Mitä niinku erityisen joulumeininkejä ollut. Spending by.